Kauankohan siitäkin on, kun se outo mies jahtas mua. Tai no se Jonne, mitä mä sanoin sitä. Siitä on kuitenkin aika kauan aikaa jo. Vitsi. Dun dun dun! Onko se tuolla? Niipä niun. Terves, kerma per... Niin. Siitäkin vähän aikaa. Mene se karkuun, Esse. Mitä siellä ulkona tapahtuu? Mitä, onko se Pena? Pena! Tuu kaljalle! Niin. Tämmösiä pikkupoikia ei se kukaan jahtaa. Joo. Tuu tänne, spermel. Joo, minä tulen tämmösiä. Joo, en oo ikinä jahannutkaan. No miten se rikki? No, mites? Niin, miten se on mennyt? No, ei tässä mitään. Johan on vähän pikkupoiki. Tuota. Joo. Sähän just sanot, että mä en saa jahtaa, kun mun pitää tulla oluelle. Tai no kaljalle. Mennäänkö yhdessä sen pojan kimppuun? Joo, minne äkki. Onneksi ei tule enää mun perää. Poika! Mitä? Kuka toi toinen on? Mä oon sun... Mm-hmm. Yeah!